Terve. Nyt olisi asiaa meille kaikille liittyen koronaan ja siihen, että saadaan piettyä kampukset auki. Ensinnäkin, kampukselle tullaan vain, jos ollaan täysin terveitä. Toiseksi, kun kampuksen ovesta tullaan sisään, käytetään lutikkaa eli meidän magneettista kulunvalvonta-avainta. Kolmanneksi, pidetään ne turvavälit ihan joka tilanteessa, aina kun pystytään. 1 tai 2 metriä etäisyys toiseen. Meille suomalaisille se on erityisen helppoa. Ja 4, muistetaan pestä käsiä riittävän usein. Meillä on oikeasti tosi tärkeää, että saadaan piettyä tämä kampus auki. Me tehdään töitä suomalaiselle teollisuudelle ja meidän labrat pitää pysyä auki tavalla tai toisella. Eli putto long story short, nyt teillä on aikaa perseilylle.